Tervetuloa taas kanavalle. Nyt tässä olisi tämmönen, että vähän tätä kulttia on siellä sitten, että kulttia on sitten ja sille, että tätä kulttia tulloo siihen sitten, sitä kultjuomaa sinne sitten channeliin ja sitten tätä pirkka- ja mangojääteen hommaa tähän sekkaa vielä, että tästä tulloo tämmönen hurja tämmönen energiajuoma, teejuoma, niin että sille ja vähän juukavia kulttia vähän sekkaa. Joo, noi. Että tommonen juomasörsselssi, että kulttia ja sitten pirkka mango jääteetä tuli tähän, niin testataan nyt sitten tuoksu. Aika hyvä tuoksu, että ihan 10/10 voisi sanoa, kun aika raikas tämmönen tuoksu tuli. Et joo, ihan raikas tuoksu ja maku vie. Hiukan makempi energiajuoma tuli, että testataan vielä vähän se. Niin ei tää ihmeemmin mangolta maistu, mutta laitetaan vähän enemmän mangoa, niin jos se sitten. Että tämmönen juoma kokeilua, kokeillaan nyt. Kokeillaan yksi kerta vielä. Joo. Joo. Yksi kerta vois vielä, niin voisi todella sanoit. Joo, kyllä tää ihan ok hyvä oli, mutta ihan supermakea ei sentään ollut, että ettei siinäkään mitään pahaa oo, mutta joo. Tämmönen video nyt, joo, ei siitä se ihmeempi juu. Et se olisi aika lailla tää video tässä ja että tää oli nyt tämmönen juomatesti, juoman tämmönen tutkimusvideo. Niin että tämmönen juomamakututkimus, eli tällainen, että kokeiltiin vähän näitä kahta ja totesi, että ihan ok hyviä nämä on, mutta vähän vaatisi jotain muutakin, ettei pelkästään noin kumpaakaan muuta kuin vähän, että noin 2 ihan riittää, mutta tietenkin jotain muutakin olisi ihan hyvä laittaa, jotain ananassörsselssi, että olisi joku ananasmango juttu, niin. Joo, ihan hyvä se on ja kultti olisi ihan kiva kultilta saadakin tommonen mangoversio energiajuoma. Joo, tai jostain limonaatista sitten jotain vähän jännempää makkuu, mutta ei kai siitä se ihmeempi, että tää video oli tässä ja tämmönen video, juu. Hei, siinä se olisi kiitoksia kaikille ja se olisi sitten seuraava video, moi.